Oppitunti 1. Kirjallisuus ja tiede. On mielenkiintoista, kuinka harvat kirjailijat tai intellektuellit näyttävät tietävän tai välittävän paljon tieteestä. Sen olen myös huomannut. Tuntuu kuin näiden kahden kentän välillä olisi kuilu. Mielestäni sekä kirjallisuudella että tieteellä on paljon annettavaa toisilleen. Täysin. Tiede voi inspiroida tarinoita, ja kirjallisuus voi tehdä tieteestä vertailtavampaa. On sääli, että useammat ihmiset eivät tutki heidän välisiä yhteyksiään. Totta. Kuvittele luovuus, joka voi syntyä näiden kahden yhdistämisestä. Ehkä tarvitsemme lisää kirjailijoita, jotka ovat intohimoisia tieteestä ja päinvastoin. Se olisi hämmästyttävää. Se voi johtaa uraa uurtaviin ideoihin. Toivotaan, että tulevaisuus tuo lisää yhteistyötä näiden maailmojen välillä. Oppitunti 2. Hyveet ja paheet. Luuletko, että synnymme tasa-arvoisina, vai muovaavatko valintamme sitä, keiksi meistä tulee? Uskon, että voimme syntyä tasa-arvoisiksi, mutta sen jälkeen hyveemme tai paheemme painavat elämäämme. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. On kuin tekomme määrittelevät polkumme. Täsmälleen. Jokainen tekemämme päätös lisää tasapainoa siihen, keitä olemme. Se on muistutus pyrkiä ystävällisyyteen ja rehellisyyteen kaikessa, mitä teemme. Täysin. Pienillä hyvyyden teoilla voi olla suuri vaikutus ajan mittaan. Mielestäni se on myös virheistämme oppimista ja kasvua. Totta. Kukaan ei ole täydellinen, mutta voimme aina pyrkiä olemaan parempia. Yritetään tietoisesti kallistaa vaaka hyveen suuntaan. Oppitunti 3. Mallin suositukset. Se kuulostaa hienolta. Onko kauppakeskuksessa jotain tiettyjä myymälöitä, joita suosittelette? Ehdottomasti. Jos etsit trendikkäitä vaatteita, toisessa kerroksessa on myymälä, jossa on paljon vaihtoehtoja. Tarkistan sen. Entä kengät? Tarvitsen jotain mukavaa, mutta tyylikästä. Ravintolan lähellä on kenkäkauppa, jossa on laaja valikoima. Täydellinen. Aloitan sieltä. Tiedätkö, onko heillä myyntiä käynnissä? Luulen, että heillä on tällä viikolla osta yksi, saat puolet alennuksesta kampanja. Se on hieno juttu. Kiitos huomioista. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset apua ostoskeskuksessa navigoinnissa. Tekee. Olen innoissani voidessani löytää uusia asusteita vaatekaappiani. Oppitunti 4. Asenteiden muuttaminen. Olen huomannut, että monet ihmiset tuntevat olonsa epämukavaksi ajatuksesta rajoittamattomasta seksuaalisesta käyttäytymisestä. Kyllä, sen seurauksena seksuaaliset asenteet ovat muuttuneet konservatiivisemmiksi joissakin yhteisöissä. On mielenkiintoista, kuinka yhteiskunnalliset normit voivat muuttua ajan myötä kulttuuristen ja moraalisten arvojen perusteella. Täysin. Se, mitä pidettiin aiemmin hyväksyttävänä, voi muuttua uusien näkökulmien myötä. Mielestäni on tärkeää käydä avointa keskustelua näistä aiheista ymmärryksen edistämiseksi. Sovittu. Vuoropuhelu auttaa kuromaan umpeen aukkoja ja vähentämään arvostelukykyä tai leimautumista. Kyse on myös yksilöllisten valintojen kunnioittamisesta samalla, kun säilytetään vastuuntunto. Totta. Tasapaino on avainasemassa tällaisissa monimutkaisissa ja henkilökohtaisissa asioissa. Toivotaan, että yhteiskunta kehittyy edelleen tavalla, joka edistää sekä vapautta että kunnioitusta. Oppitunti 5. Paperitarvikkeiden ostaminen. Hei! Oletko ostanut paperitavaraa viime aikoina?
Kyllä, olen etsinyt söpöjä ja toimivia muistikirjoja ja kyniä. Se kuulostaa hauskalta. Löysitkö jotain, mistä todella pidit? Löysin sarjan pastelivärisiä vihkoja ja geelikyniä, jotka sopivat täydellisesti päiväkirjaan. Nuo kuulostaa hienoilta. Olen halunnut palata käsin kirjoittamiseen. Sinun pitäisi. Kynän laittamisessa paperille on jotain erityistä. Onko sinulla suosituksia liikkeistä, joissa on ainutlaatuisia paperitavaraa? Keskustassa on pieni kauppa, joka myy käsin tehtyjä muistikirjoja ja omituisia kyniä. Tarkistan sen. Kiitos vinkistä. Oppitunti 6. Matkustusasetukset. Pidätkö mieluummin lentämällä vai junalla matkustaessasi? Yleensä mieluummin matkustan junalla, koska se on rentouttavampaa ja luonnonkaunimpaa. Se on totta. Junat antavat sinulle mahdollisuuden nauttia matkasta pelkän määränpään sijaan. Täsmälleen. Lisäksi jalkatilaa on enemmän ja voit liikkua vapaasti. Tykkään kuitenkin lentää pitkiä matkoja. Se on nopeampi ja kätevämpi. Se on hyvä pointti. Se riippuu todella paljon matkasta ja kuinka paljon sinulla on aikaa. Oletko koskaan matkustanut yöjunalla? Olen kuullut, että se on ainutlaatuinen kokemus. En ole, mutta se on bucketlistallani. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. Ehkä voimme suunnitella matkan yhdessä ja kokeilla sitä joskus. Oppitunti 7. Suositusten löytäminen. Juuri tätä etsin. Onko sinulla suosituksia? Toki keskustassa on hieno pieni kahvila, jossa tarjoillaan parhaita leivonnaisia. Se kuulostaa täydelliseltä. Olen viime aikoina halunnut jotain makeaa. Sinun pitäisi kokeilla heidän croissanttejaan, ne ovat hiutaleisia ja herkullisia. Aion ehdottomasti kokeilla niitä. Entä hyvä paikka illalliselle? Lähistöllä on viihtyisä italialainen ravintola, jossa on upeita pastaruokia. Se kuulostaa ihanteelliselta. Olen ollut italialaisen ruuan tuulella. Et tule pettymään. Heidän tiramisunsa on myös pakko kokeilla. Kiitos ehdotuksista. Olen innoissani tutkiessani näitä paikkoja. Oppitunti 8. Muutoksen hyväksyminen. Yritän nähdä muutoksen enemmän mahdollisuutena kuin pelättävänä. Se on henki. Positiivinen ajattelutapa voi vaikuttaa kaikkeen. Se ei ole aina helppoa, mutta olen täällä sinua varten ja valmis kohtaamaan haasteet suoraan. Se on tärkeintä. Muutos voi olla pelottavaa, mutta se johtaa usein kasvuun. Olen ymmärtänyt, että pysähtyminen on epämukavampaa kuin riskien ottaminen. Täsmälleen. Omalta mukavuusalueeltasi astuminen avaa uusia mahdollisuuksia. Olen päättänyt hyödyntää kaikki tilaisuudet, jotka minulle tulevat. Sinulla on oikea asenne. Olen täällä tukemassa sinua jokaisessa vaiheessa. Kiitos kannustuksesta. Se merkitsee paljon, että joku on nurkassani. Oppitunti 9. Elämä Japanissa. Hän asui Kanadassa koko ikänsä, mutta muutti sitten Japaniin. Elämä siellä oli hänelle hyvin erilaista. Voin kuvitella. Kulttuuri, kieli ja perinteet ovat olleet suuri muutos.
Kyllä, hänen piti oppia paljon nopeasti, mutta hän piti kokemusta uskomattoman palkitsevana. Se on hämmästyttävää. Japanilla on niin rikas historia ja ainutlaatuinen elämäntapa. Hän rakasti ruokaa, festivaaleja ja yhteisöllisyyttä siellä. Se kuulostaa paikalta, joka on täynnä kauneutta ja perinteitä. Onko hänellä koskaan ollut koti-ikävää? Aluksi kyllä, mutta hän sai ystäviä ja omaksui kulttuurin, mikä auttoi häntä sopeutumaan. Se on inspiroivaa. Vaatii rohkeutta aloittaa alusta täysin uudessa ympäristössä. Hän sanoo, että se oli paras päätös, jonka hän on koskaan tehnyt. Se muutti hänen näkemyksensä elämästä. Oppitunti 10. Rutiinin löytäminen. Olen yrittänyt löytää hyvää rutiinia, joka toimii minulle. Entä sinä? Minä tunnen samoin. On vaikeaa tasapainottaa kaikkea ja pysyä johdonmukaisena. Täsmälleen. Haluan sisältää liikuntaa, työtä ja rentoutumista, mutta se on haastavaa. Ehkä aloita pienestä ja rakenna sieltä. Realististen tavoitteiden asettaminen voi auttaa. Se on hyvä idea. Yritän keskittyä yhteen tapaan kerrallaan. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Pienetkin askeleet kasvavat ajan myötä. Olen myös kuullut, että edistymisen seuraaminen voi pitää sinut motivoituneena. Ehdottomasti. Sen näkeminen, kuinka pitkälle olet päässyt, voi olla todella rohkaisevaa. Kiitos neuvoista. Olen päättänyt luoda rutiinin, joka toimii. Oppitunti 11. Luonnon tarkkailu. He katsoivat meitä yhtä paljon kuin me katsoimme heitä. Se oli kiehtovaa. Mitä tarkoitat? Tarkkailitko eläimiä vai jotain muuta? Kyllä, katselimme apinoita metsässä. He heiluivat oksilta ja näyttivät uteliaalta meistä. Se kuulostaa uskomattomalta. Luonnolla on tapa muistuttaa meitä siitä, kuinka yhteydessä me kaikki olemme. Oli mahtavaa nähdä heidät läheltä ja todistaa heidän käyttäytymistään. Näyttivätkö he ystävällisiltä vai olivatko he varovaisia ihmisten kanssa? Vähän molempia. He pitivät etäisyyttä, mutta vaikuttivat kiinnostuneelta läsnäolostamme. Sellaiset hetket saavat sinut arvostamaan villieläinten kauneutta. Täysin. Se oli nöyryyttävä ja unohtumaton kokemus. Oppitunti 12. Joulukoristeet. Perheelläni on puinen joulupukki ja porosarja, jotka isäni laittaa katolle joka vuosi. Kuulostaa niin juhlavalta. Onko sinulla muita koristeita talossa? Kyllä, pystytimme joulukuusen koristeineen ja valoineen. Se on suosikkini. Rakastan myös puun koristelua. Se on niin mukava ja iloinen perinne. Riputamme myös sukkia takan ääreen ja pystytämme seimipaikan. Se on kaunista. Kuulostaa siltä, että kotisi on täynnä lomatunnelmaa. Se on paljon työtä, mutta on sen arvoista nähdä kaiken yhdistyvän. Panostus kannattaa aina, kun talo tuntuu lämpimältä ja taianomaiselta. Onko sinulla kodissasi erityisiä koristeita tai perinteitä? Oppitunti 13. Pankin löytäminen. Anteeksi, voitko auttaa minua löytämään pankin? Toki pankki on aivan kadun varrella. Se on noin 5 minuutin kävelymatkan päässä täältä.
Kiitos paljon. Olen etsinyt sitä kaikkialta. Ei hätää. Se on helppo jättää väliin, koska se on kahden suuremman rakennuksen välissä. Se selittää, miksi en huomannut sitä. Tiedätkö, onko se auki viikonloppuisin? Kyllä, se on auki puoleen päivään lauantaisin, mutta se on suljettu sunnuntaisin. Se on hyvä tietää. Varmistan, että pääsen paikalle ennen kuin se sulkeutuu. Jos tarvitset pankkiautomaatin, yksi on sisällä ja toinen nurkan takana. Kiitos tiedosta. Olet ollut suureksi avuksi. Oppitunti 14. Raporttien parantaminen. Se on pätevä pointti. Minun pitäisi sisällyttää asiaan kuuluvat kaaviot ja kaaviot parantaakseni raporttejani. Täysin. Visuaaliset apuvälineet voivat tehdä monimutkaisista tiedoista paljon helpompi ymmärtää. Olen huomannut, että ihmiset osallistuvat enemmän esityksiin, jotka sisältävät visuaalista sisältöä. Se on totta. Kaaviot ja kaaviot voivat korostaa keskeisiä kohtia ja vahvistaa väitteitäsi. Onko sinulla vinkkejä oikean tyyppisen kaavion valitsemiseen eri tiedoille? Pylväskaaviot sopivat erinomaisesti vertailuun, kun taas viivakaaviot sopivat hyvin ajan mittaan suuntautuneisiin. Siitä on apua. Pidän sen mielessäni seuraavaa raporttiani laatiessani. Varmista myös, että visuaalisi on selkeä ja ettei se ole täynnä tietoa. Hyvä neuvo. Haluan, että raportit ovat sekä informatiivisia että visuaalisesti houkuttelevia. Oppitunti 15. Ulkona syöminen. Ravintolassa käyminen on myös hauskaa, koska se mahdollistaa muutoksen tavanomaiseen kotona syömiseen. Olen samaa mieltä. On mukavaa kokeilla uusia ruokia ja nauttia erilaisesta tunnelmasta. Lisäksi sinun ei tarvitse huolehtia ruoanlaitosta tai siivoamisesta jälkeenpäin. Se on paras osa. Tuntuu ihanalta saada joku muu tekemään työn. Onko sinulla suosikkiruokaa, jota syödä, kun menet ulos? Rakastan italialaista ruokaa, mutta olen aina valmis kokeilemaan jotain uutta. Sama täällä. Eri keittiöiden tutkiminen on yksi ulkona syömisen iloista. Se on myös loistava tapa viettää aikaa ystävien ja perheen kanssa. Täysin. Yhteinen ateria luo kestäviä muistoja. Oppitunti 16. Kanadan kesät. Varsinkin Kanadassa kesät ovat lyhyitä, joten ihmiset yrittävät ottaa niistä kaiken irti. Se on totta. Kaikki näyttävät olevan ulkona nauttimassa lämpimästä säästä niin kauan kuin sitä kestää. Kesäkuukausina järjestetään niin monia festivaaleja, ulkoilmakonsertteja ja grillauksia. On hienoa aikaa myös tutustua luontoon, kuten patikoida tai käydä järvillä. Rakastan sitä, kuinka kaupungit heräävät henkiin patioineen ja katutoreineen. Tuntuu kuin kaikki kompensoisivat pitkiä, kylmiä talvia. Onko sinulla kesäperinteitä tai aktiviteetteja, joita odotat? Yritän aina käydä telttailemassa ainakin kerran. Se on täydellinen tapa katkaista ja ladata. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Täytyy joskus liittyä joukkoonne. Oppitunti 17. Raporttien parantaminen. Otan sen ehdottomasti huomioon tulevissa raporteissani. Mitä muuta huomasit? Toiseksi huomasin muutamia kielioppivirheitä, jotka voitiin korjata helposti. Kiitos, että huomautit asiasta. Varmistan,
että luen ensi kerralla tarkemmin. On aina hyvä idea, että joku muukin arvioi työsi. Se on hieno ehdotus. Tuore silmäpari voi tarttua asioihin, joita saatan kaipaamaan. Yritä myös vaihdella lauserakennettasi, jotta kirjoituksesta tulee kiinnostavampaa. Pidän sen mielessä. Haluan, että raportit ovat selkeitä ja mielenkiintoisia luettavaa. Teet hienoa työtä. Muutama säätö siellä täällä tekee suuren eron. Kiitos palautteesta. Etsin jatkuvasti tapoja parantaa. Oppitunti 18. Karhun kohtaaminen. Jääkarhuilla oli kirkkaan valkoinen turkki ja ne näyttivät liukuvan vaivattomasti vedessä. Se on uskomatonta. Näitkö harmaakarhuja matkasi aikana? Kyllä, gritslykarhuilla oli ruskea turkki ja ne olivat paljon suurempia kuin odotin. Ne ovat niin voimakkaita eläimiä. Näyttivätkö he aggressiivisilta tai rauhallisilta? He olivat yllättävän rauhallisia, keskittyen vain ruuan etsimiseen. Oli varmasti mahtavaa nähdä ne luonnollisessa elinympäristössään. Se oli. Sellainen villieläinten tarkkailu muistuttaa sinua luonnon kauneudesta. Otitko kuvia tai videoita muistellaksesi kokemusta? Tein, mutta mikään ei ole verrattavissa heidän näkemiseen henkilökohtaisesti. Oppitunti 19. Paperitarvikkeiden valikoima. Täsmälleen. Heillä on laaja valikoima kyniä, muistikirjoja ja kansioita, joista valita. Pidän siitä, että kaikki on järjestettyä ja värikästä. Se tekee ostoksista niin hauskaa. Minä myös. Ostan aina enemmän kuin tarvitsen, koska kaikki näyttää niin hyvältä. Onko sinulla suosikkikynä tai muistikirja? Olen geelikynien ja pistevihkojen ystävä päiväkirjaa varten. Ne ovat hienoja valintoja. Kirjoittamiseen suosin mustekyniä ja vuorattuja vihkoja. On mielenkiintoista, että jokaisella on omat mieltymyksensä paperitavaroiden suhteen. Täysin. Se on henkilökohtainen asia, joka heijastaa tyyliäsi ja tapojasi. Käydään joskus yhdessä ostoksilla. On hauskaa vertailla valintojamme. Oppitunti 20. Sisäkasvit. Ehdottomasti. Sisäkasvit imevät myrkkyjä ja vapauttavat happea puhdistaen ilmaa. Tämä on yksi syistä, miksi rakastan kasveja kotona. Ne ovat sekä kauniita että toimivia. Onko sinulla suosikkikasveja, joita on helppo hoitaa? Käärmekasvit ja pothot sopivat hyvin aloittelijoille. He eivät vaadi paljon huomiota. Täytyy kokeilla noita. Olen halunnut lisätä vehreyttä tilaani. Ne myös lisäävät rauhoittavaa tunnelmaa mihin tahansa huoneeseen. Se on kuin tuoisi palan luontoa sisätiloihin. Olen kuullut, että kasvit voivat jopa kohottaa mielialaa ja vähentää stressiä. Se on totta. Heistä huolehtiminen voi olla myös terapeuttista toimintaa. Olen myyty. Aloitan muutamalla kasvilla ja katson kuinka käy. Oppitunti 20. Laiskoja kesäpäiviä. Joskus on mukavaa vain istua nurmikolla tai makaa selällään ja katsoa pilviin. Kesäpäivät ovat laiskoja päiviä. Meidän ei tarvitse kiirehtiä tai murehtia mistään. Se on täydellinen aika rentoutua ja nauttia elämän yksinkertaisista asioista. Rakastan sitä, kuinka päivät tuntuvat pidemmiltä, jolloin meillä on enemmän aikaa rentoutua.
Onko sinulla suosikki kesäaktiviteetteja, jotka auttavat sinua rentoutumaan? Kirjan lukeminen puun alla tai piknikpuistossa ovat suosikkejani. Ne kuulostavat täydelliseltä. Nautin musiikin kuuntelusta tai päiväunista varjossa. Kyse on hidastamisesta ja hetken arvostamisesta. Otetaan tästä kesästä kaikki irti. Tässä kaudessa on jotain maagista. Oppitunti 22. Kyläelämää. Kasvoin kyläksi kutsutussa paikassa. Kylässäni oli monia maatiloja ja järviä. Se kuulostaa niin rauhalliselta. Millaista siellä oli asua? Se oli hiljaista ja tiivistä. Kaikki tunsivat toisensa ja elämä eteni hitaammin. Voin kuvitella, kuinka kaunista sen on täytynyt olla, varsinkin kun luonto ympärillä on. Se oli. Vietin paljon aikaa peltojen tutkimiseen ja järvissä uimiseen. Kaipaatko siellä asumista vai pidätkö nyt kaupungista mieluummin? Kaipaan yksinkertaisuutta ja yhteyttä luontoon, mutta nautin myös kaupungin tarjoamista mahdollisuuksista. On hienoa päästä kokemaan molemmat maailmat. Jokaisella on oma viehätyksensä. Täysin. Kyläni tuntuu aina kodilta, minne menenkin. Oppitunti 23. Sovinnon etsiminen. Emme ole vieläkään päässeet sovintoon monien aasialaisten ystäviemme kanssa. Se on vaikea tilanne. Avoin viestintä on avainasemassa konfliktien ratkaisemisessa. Olen samaa mieltä. On tärkeää kuunnella ja ymmärtää toistensa näkökulmat. Joskus vie aikaa ja kärsivällisyyttä luottamuksen uudelleen rakentamiseen ja suhteiden korjaamiseen. Ovatko kulttuurierot mielestäsi osansa näissä haasteissa? He voivat, mutta molemminpuolinen kunnioitus ja empatia voivat täyttää nämä aukot. Yritän edelleen tavoittaa ja löytää yhteisen sävelen. Se on oikea asenne. Pienet askeleet voivat johtaa merkitykselliseen edistymiseen. Kiitos kannustuksesta. Toivon, että löydämme tien eteenpäin. Oppitunti 24. Kiireen välttäminen. Olen yrittänyt välttää ruokakaupan kiirettä menemällä myöhemmin illalla. Se on hyvä pointti, mutta mielestäni aikaisin aamulla meno toimii vielä paremmin. Todella. Yritän mennä aikaisemmin ensi kerralla. On niin paljon rauhallisempaa, kun ei ole ruuhkaa. Täsmälleen. Voit viettää aikaa etkä tunne itsesi muiden ostajien kiirehtimäksi. Onko sinulla muita vinkkejä työnteon vähentämiseen? Pidän listan tekemisestä etukäteen, jotta tiedän tarkalleen mitä tarvitsen. Se on fiksua. Unohdan aina jotain, jos en kirjoita sitä ylös. Se säästää aikaa ja auttaa sinua pysymään keskittyneenä. Lisäksi et todennäköisesti osta tarpeettomia asioita. Kiitos neuvoista. Kokeilen ja katson kuinka käy. Oppitunti 25. Essentials-tarvikkeiden ostaminen. Hienoa, mennään ja nappataan mitä tarvitsemme. Meidän pitäisi myös hankkia luettavaa, kun olemme ulkona. Se on hyvä idea. Olen jo jonkin aikaa halunnut hankkia uuden kirjan. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä otsikoita vai oletko vain selaamassa? Ajattelen mysteeriromaanin hankkimista. Jotain, joka pitää minut koukussa. Rakastan myös mysteereitä.
Ehkä voimme suositella kirjoja toisillemme, kun olemme valmiita. Se kuulostaa hauskalta. On aina mukavaa jakaa hyvää luettavaa jonkun kanssa. Mennään ensin kirjakauppaan, sitten voimme hoitaa loput asiat. Täydellinen. Odotan innolla, mitä heillä on varastossa. Minä myös. Hyvä kirja voi tehdä päivästä paljon paremman. Oppitunti 26. Kansainvälinen ajo. Olen harkinnut kansainvälisen ajokortin hankkimista matkalleni. Se vaaditaan yleensä, jos aiot ajaa toisessa maassa. Hyvä tietää. Entä vakuutus? Pitäisikö minunkin hankkia se? Ehdottomasti. On parempi olla varma kuin katua, varsinkin tuntemattomissa paikoissa. Onko sinulla suosituksia luotettaville vakuutusyhtiöille? Olen kuullut hyvää muutamista matkavakuutuksiin erikoistuneista yrityksistä. Tutkin niitä. On tärkeää, että kaikki on järjestetty ennen kuin lähden. Täysin. Ennakkosuunnittelu voi säästää paljon stressiä myöhemmin. Kiitos neuvoista. Tunnen olevani jo valmiimpi. Oppitunti 27. Kadonnut ja löydetty. Hei, kadotin jotain huoneeseeni. Voitko auttaa minua etsimään sitä? Tietenkin. Mitä yrität löytää? Se on pieni hopeinen kaulakoru. Taisin jättää sen lipastoon. Katsotaan ensin sieltä. Joskus asiat liikkuvat meidän huomaamatamme. Olen etsinyt kaikkialta, mutta sitä ei löydy mistään. Älä huoli. Seuraamme vaiheitasi ja katsomme, voimmeko havaita sen. Kiitos avustasi. Toivon todella, että löydämme sen. Ei hätää. On aina turhauttavaa menettää jotain tärkeää. Olen tästä lähtien varovaisempi tavaroideni kanssa. Oppitunti 28. Järjestäminen Essentials. Olen miettinyt, kuinka tärkeää on säilyttää hyvä ryhti. Entä välttämättömien tavaroiden järjestäminen? Miten voin tehdä sen paremmin? Aloita purkamalla ja ryhmittelemällä samanlaiset kohteet yhteen. Se helpottaa kaiken löytämistä. Tuossa on järkeä. Onko sinulla vinkkejä asioiden järjestämiseen pitkällä aikavälillä? Käytä säilytysastioita tai laatikonjakajia, jotta kaikki pysyy paikoillaan. Yritän sitä. Minusta tuntuu, että menetän aina asioita, koska niitä ei ole järjestetty. Merkinnät voivat myös auttaa. Se on pieni askel, jolla on suuri ero. Se on hieno idea. Aloitan työpöydästäni ja kuljen talon läpi. Ota se askel kerrallaan. Järjestäminen on prosessi, ei kertaluonteinen tehtävä. Kiitos neuvoista. Olen valmis tarttumaan tähän projektiin. Oppitunti 29. Jääkiekko vs. jalkapallo. Jääkiekko on jollain tapaa samanlainen kuin jalkapallo, mutta toisin kuin jalkapallo, jääkiekossa ei käytetä suurta palloa. Se on totta. Jääkiekko käyttää kiekkoa, joka on paljon pienempi ja liukuu jäällä. On kiehtovaa, kuinka eri lajeissa voi olla samanlaiset säännöt, mutta ainutlaatuiset varusteet. Mielestäni jääkiekon nopeus tekee sen katsomisesta todella jännittävää. Onko sinulla suosikkijoukkuetta tai pelaajaa? Olen paikallisjoukkueen fani.
Heidän pelinsä ovat aina intensiivisiä ja hauskoja seurata. En ole koskaan käynyt jääkiekko-ottelussa, mutta haluaisin kokea sen joskus. Sinun pitäisi. Tunnelma areenalla on sähköinen. Lisään sen bucketlistalleni. Kuulostaa mahtavalta tavalta viettää iltaa. Oppitunti 30. Kylpylähoidot. Olen ajatellut kokeilla kylpylähoitoja. Se kuulostaa hienolta. Tarkistan sen ehdottomasti. Älä unohda tehdä varausta etukäteen. Hyvä pointti. Soitan etukäteen varmistaakseni, että saan paikan. On aina parempi varata aika ajoissa, varsinkin suosittuihin hoitoihin. Onko sinulla suosituksia, mitä minun kannattaisi kokeilla ensin? Hieronta tai kasvohoito on hyvä tapa aloittaa. Ne rentouttavat ja virkistävät. Se kuulostaa täydelliseltä. Voisin rentoutua kiireisen viikon jälkeen. Hemmottele itseäsi, olet sen ansainnut. Kerro, kuinka se menee. Aion. Kiitos ehdotuksesta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 31. Sijoitusstrategiat. Mielestäni meidän pitäisi harkita joitain sijoitusstrategioita. Täysin. Mitä sinulla on mielessä? Ehkä voimme panostaa yhteisoptimointiin. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Voitko selittää sitä hieman? Varma. Se keskittyy resurssien maksimointiin ja jätteen minimoimiseen. Se on fiksu lähestymistapa. Se hyödyttää sekä ympäristöä että talouttamme. Täsmälleen. Yhteistyöllä voi myös saada parempia tuloksia. Oletko nähnyt jonkun yrityksen tekevän tämän onnistuneesti? Kyllä, jotkut teknologiayritykset ovat edelläkävijöitä. Oppitunti 32. Kokouksen valmistelu. Oletko valmis valmistautumaan huomiseen kokoukseen? Kyllä, odotin huolenaiheita ja valmistelin vastauksia. Hienoa ajattelua. Otitko esityksen diat mukaan? Minä tein. Varmistin, että sisällytin kaikki tärkeät kohdat. Täydellinen. Se auttaa pitämään keskustelun keskittyneenä. Täsmälleen. Haluan kaikkien olevan samalla sivulla. Ja se tekee kokouksesta paljon tuottavamman. Kyllä, olen nyt luottavainen sen suhteen. Hienoa. Käydään läpi kaikki viimeisen kerran ennen kuin lähdemme. Oppitunti 33. Ilmastonmuutoskeskustelu. Hei. Oletko seurannut viimeaikaisia uutisia ilmastonmuutoksesta? Kyllä, on hälyttävää, kuinka nopeasti asiat muuttuvat. Tiedän. Se todella saa sinut ajattelemaan toimintaamme. Täysin. Meidän kaikkien on oltava vastuullisempia. Mitkä ovat mielestäsi tehokkaimmat ratkaisut? Uskon, että koulutus on ratkaiseva tekijä muutoksen aikaansaamisessa. Se on hyvä pointti. Mitä enemmän ihmiset tietävät, sen parempi. Täsmälleen. Ja meidän pitäisi myös edistää kestäviä käytäntöjä. Samaa mieltä. Se on yhteinen ponnistus, johon meidän on keskityttävä.